me. Ja tervetuloa keskustelemaan yrityksistä ja talouksista.
puhetta, mennään ensimmäiseen puheenvuoroon. Ensimmäinen puhuja, Matti Vanhanen, toimii Perheyritysten liiton toimitusjohtajana. Liitto edustaa noin 400 perhe- ja sukuomisteista yritystä, jotka työllistävät noin 170 000 työntekijää, ja niiden yhteinen liikevaihto on 32 miljardia euroa. Vanhanen on aiemmin toiminut muun muassa kansanedustajana ja pääministerinä sekä Eurooppa-neuvoston puheenjohtajana. Ja tänään Vanhanen tarkastelee teemaa yritykset ja politiikka aidan molemmilta puolilta. Elämme kehitysvaihetta, jossa yhteiskunta tarvitsee entistä enemmän yrityksiä huolehtimaan työllisyydestä ja verotuloista, mutta toisaalta osa yrityksistä on yhä vähemmän riippuvaisia kotivaltiostaan globaalien mahdollisuuksien keskellä. Tässä asetelmassa yhteisten intressien oikea oivaltaminen on tärkeää. Joo, kiitos ensi kutsusta ja mielenkiintoista aihepiiristä. Piiristä olin mielelläni kutsunut vastaan, mutta sitten rupesin miettimään, että mitä tästä aiheesta osaan sanoa, niin se niin valtava helppo olekaan. Itse asiassa silloin, kun olin politiikassa parikymmentä vuotta täyspäiväisesti, silloin tietysti sitä ajatteli siltä kantilta, että no kaikkihan on kiinnostuneet politiikasta ja politiikkaan vaikuttamisesta, koska sitten sekä kansalaisia, kansalaisjärjestöjä, yrityksiä, että muita tahoja. Nyt oikeastaan, kun on noin 3,5 vuotta tehnyt opintomatkaa, se on tämmöisten suomalaisten ja aika paljon myös ulkomaisten kärkiyritysten piirissä, niin päinvastoin se havainto on se, että useimmat haluavat pysyä mahdollisimman kaukana sinällään tästä yhteiskunnasta sen sääntelystä ja elää tietyllä tapaa omaa elämäänsä. Itse asiassa luulisin, jos tämä todellisuus tiedostettaisiin, että politiikan puolella ehkä toivottaisiin, että yritykset olisivat paljon kiinnostuneempia politiikasta kuin ne todellisuudessa ovat. Mä jaan vähän tämän oman lyhyen alustuspuheenvuoron vähän eri tasoihin ja tarkastelen vähän niin kuin eri yritysten sitä näkökulmaa, josta ne tarkastelevat näitä yhteiskunnallisia kysymyksiä, yhteiskunnan sääntelyä. Ja osa yrityksistä, niin kuin mä tuossa johdannon tekstissä, joka toimitin, niin selvästi huomaan, että meillä on niin tässä osa tätä globalisaatiota on tapahtumassa se, että osa yrityksistä tietyllä tapaa irtaantuu ja ovat jo irtaantuneet omasta kansallisvaltiotaustastaan. Ovat aidosti globaaleja, toimivat ympäri maailmaa. Ja Japani on tästä hyvä esimerkki. Heillä on paljon menestyviä yrityksiä, jotka tälläkin hetkellä ovat pärjänneet todella hyvin, mutta heidän kansantaloutensa ei enää pärjää. Ja se irtautuminen on tapahtunut, ja kyllä se on Suomen kohdalla on nähtävissä samaa ilmiötä. Otetaan vaikka esimerkiksi suuren metsäteollisuusyrityksen, jolla saattaa olla 50 tai 70 tuotantolaitosta ympäri maailmaa ja kilpailee samanlaisten konsernien kanssa, jotka toimivat globaalisti. Ja nykyiset nämä tietojärjestelmät on sellaisia, että he pystyvät reaaliajassa seuraamaan ja kalkulaattorit laskea jokaisen koneen sen hetkistä ikään kuin optimaalista tulosta, missä mitäkin kannattaa milläkin hetkellä tuottaa. Ja tämä ohjaa ja vaikuttaa investointien suuntautumiseen siihen, niin painopistevalintoihin, että missä päin maailmaa tuotantoa tehdään. Jos se ei toimisi näin, niin muut yritykset kuitenkin tekevät näin ja tippuvat leikistä pois. Ja tässä suhteessa oikeastaan se siihen toivottomuuteen, joka on siitä, että kun erilaisia tehtäitä lopetetaan, muuta tehdään, niin siihen on tässä ympäristössä äärimmäisen vaikea vastata, vaan nämä globaalit yritykset toimii tietyllä tapaa niin kuin sen globaalin markkinan ehdoilla, jossa koko maailman, sen eri kustannuserot, erilaiset verotukselliset tekijät ja muut osaamiserot ja niin edelleen vaikuttavat siihen, missä ne toimivat. Ja harvoin niillä enää on oikeastaan, niistä tulee kotivaltiolleen kovin paljon edes oikeastaan toiveita. Ovat yhteistyössä monissa asioissa. Ja sitten vaikuttavat kotivaltio samalla tavalla kuin muihin valtioihin, joissa toimivat, joissa pyrkivät tietysti edistämään niitä tuotannon edellytyksiä, joista tulee mieleen esimerkiksi vaikka energiaverotuksen taso ja tämän tyyppiset kysymykset.
Mutta tätä ilmiötä, joka pitkälti johtuu tästä globalisaatiosta, avoimesta kilpailusta, siihen kytkeytyy tämä valtavan paljon julkisuudessa oleva keskustelu tästä niin sanotusta verosuunnittelusta. Olin eduskunnan suuren valiokunnan kuultavana muutama viikko sitten Suomen EU-selonteosta. Ja luin sen selonteon ja sitten kun siinä selonteossa neljänteen kertaan mainittiin uusi termi, aggressiivinen verosuunnittelu yritysten kohdalla, niin silloin päätin, että käytän siitä myös eduskunnassa puheenvuoroja ja totesin, että en oikein hyväksy tätä termiä olosuhteissa, jossa Suomi itsekin on juuri parhaillaan ilmeisesti säätämässä Googlen ja muiden näiden palvelun yritysten hyväksi alempaa energiaverotuksen kantaa, jolla houkutellaan yrityksiä tänne. Ja samalla sitten mielellään arvostellaan ja moralisoidaan näitä yrityksiä siitä, että Google verotuttaa mainostulonsa Irlannissa, koska taas siellä se puoli on edullisemmin järjestetty. Valtiot itse säätävät mitä erilaisimpia houkutuksia, joilla ne pyrkivät kilpailemaan yritystoiminnan saamiseksi ja antavat tietyllä tapaa sillä myös legitiimisyyden yrityksille itselleen osallistua tähän kilpailuun täysimääräisesti. Ja jonkun Google-tyyppisen yrityksen sen ilman muuta kannattaa todennäköisesti palvelin perustaa ilman halvan energian ja kylmän veden ansiosta tänne Suomeen, mainosmyyntitulot Irlantiin, patenttisalkku sen kannattaa perustaa Hollantiin, jossa on alhainen patenttituottoihin liittyvä yhteisöveron taso. Ne optimoivat sen mukaan, miten valtiot itse ohjaavat, että toimikaa näin. Mutta näin on tapahtunut, että tämä voi sanoa kehitys tuntuu, että se on jo ryöstäytynyt aikoja sitten käsistä ja yritykset pyrkivät optimoimaan näitä kysymyksiä samalla tavalla, kun ne optimoivat työvoiman osaamiseen, markkinakysyntään, raaka-aineiden hintoihin ja niin edelleen liittyviä kysymyksiä, joilla on vaikutusta siihen yrityksen menestykseen ja kannattavuuteen. Ja voisi sanoa, että näissä kysymyksissä, jos jotakin johonkin valtio tehdään investointi tai ollaan tekemättä investointi, se ei ole mikään erityinen mielenilmaus sen valtion suuntaan, vaan se on ihan vain valintaa tehdään sen yrityksen näkökulmasta rationaaleista perusteista käsin. Siis tullaan tällaiselle, voisi sanoa, ja vielä tähän ikään kuin erkaantumiskehitykseen, että yritykset erkaantuvat kansallisvaltioista, niin väitän, että tämä digitalisoitumisen laaja kehitys, joka on käynnissä, tämä tulee vauhdittamaan tätä. Et se omalta osaltaan luomassa edellytykset myös tälle aidolle globaalille toiminnalle, jossa kansallisvaltioiden rajat ylitetään mennen tullen ja yritykset tarkastelevat itseään verkostona, jolla saattaa olla sadassa eri maassa toimipisteitä, ja on vaikea sanoa, että minkä valtion alueella ne oikeastaan toimivat. Ja tämäkin kannattaa myös tässä verotuskysymyksessä aina pitää mielessä. Jos oikeudenmukaisesti halutaan toimia verotuksellisesti, niin silloin on luontevinta, että aina se valtio verottaa, jossa toimintaa harjoitetaan, eikä vain se, jossa on nimellinen rekisteröinti. Paikka, vaan sen aidon reaalisen toiminnan perusteella. Tietysti verotuksen pitäisi pysyä perässä, mutta se tulee olemaan äärimmäisen vaikeaa. Ja itse pahoin pelkään, että varsinkin yhteisöveron kohdalla, niin tietyllä tapaa tämä ensimmäinen yhteisövero, yrityksen voiton verottaminen tietyllä kaavaprosentilla, voi olla, että se peli on menetetty, että se kilpailu on jatkuvasti käynnissä, sitä nakertaa joka puolelta, ja tuntuu, että siinä on sellainen korkkiruupimainen kierre valitettavasti alaspäin. Sitten kun tullaan tälle globaalilta tasolta tänne EU-tasolle, niin minulla on se kuva, että yritykset haluaisivat, että olisi maailman selkeä, kilpailuneutraali olosuhteet, jossa kaikilla on samalla pelisäännöt tunnetaan ja saisi toimia rauhassa. Mutta politiikan puolelta tulee EU:lta tulee koko ajan uusia sääntöjä, standardeja. Niillä yleensä aina on mitä parhaat perusteet olemassa. Jos tässä tarkastellaan vaikka noita ikkunalaseja, niin
muistaakseni noin vuosi sitten tuli voimaan, vai tuli se viime kesänä tuli voimaan uudet CE-määräykset, jotka koskee myös rakennusten laseja, jossa joka ikinen kerroin, joka näihin laseihin liittyy, niiden ominaisuuksiin, miten ne päästävät valoa, lämpöä sisään tai ulos, paksuudet, särkyvyydet, muut. Jokainen tällainen ominaisuus, ne pitää erikseen jokaisen lasintuottajan hankkia tai tämmöinen CE-hyväksyminen, rekisteröityminen, ja se on ollut tuskallisen iso urakka lasitehtaille. Niitäkin meillä onneksi Suomessa on, ja voi sanoa, parhaat, osaavimmat, isoimmat siinä pärjäävät, mutta yleensä pienet tuottajat tällaisten vaatimusten edessä, he niin tuskaantuvat ja lopettavat toimintansa. Ja myös sahapuolella kävi aika paljon näin, että kun sahatavaraan tuli tämä sama CE-merkintä vaatimus, niin pienimmät sahat, ne yksinkertaisesti eivät jaksaneet ryhtyä enää sitä hanketta viemään lävitse, ja se selvästikin ilmeisesti karsi tätä sahojen verkostoa. Mutta tässä EU-tasollakin, niin yritysten näkökulmasta siellä politiikka ja yritysten suhde on pikemminkin niin päin, että yritykset on aika tuskautuneet siihen, että se vaikuttaminen heitä itseään koskevien säännösten laatimiseen on äärimmäisen vaikeaa. Se päätöksentekomekanismiin aidosti tarttuminen, ei ole helppo löytää sitä vipua, josta vääntämällä voisi johonkin standardiin aidosti vaikuttaa. Sen takia yritykset on tietysti toimialoittain liittyneet yhteen ja pyrkineet siihen, että heillä on EU:ssa toimistot, jotka pystyisivät omalta kannaltaan järjääntä tuomaan päätöksentekoon niin, että päätöksenteossa otettaisiin myös reaalimaailmaa ja tekniset mahdollisuudet aidosti hyvin huomioon. Mutta tämä vaikeus vaikuttaa varsinkin EU-tasolla tapahtuvaan sääntelyn lisäämiseen, niin se on, voi sanoa, suuri tuska. Kun tullaan kotimaan tasolle ja kuntatasolle, se on kuva tietysti jo muuttuu huomattavasti. Vaikuttaminen käy helpommaksi. Toisaalta sitten taas niitä vaikuttamisen tarpeiden määrä vähenee huomattavasti. Suurin osa tämmöistä standardeista, jotka on ratkaisevia sen kannalta, että voiko yrityksen tuotteet päästä markkinoille, ne kuitenkin sovitaan joko EU-tasolla tai laajemmin kansainvälisesti, ja ne täytyy täyttää, niitä ei onneksi enää juuri kansallisesti säädetä, koska jos Euroopassakin olisi 28 eri standardit ikkun alla siihen eri ominaisuuksien sertifioinnille, niin voisi sanoa, että ei enää kukaan jaksaisi, pienet yritykset ei kyllä jaksaisi käydä enää eurooppalaista kauppaa, vaan jokainen keskittyisi vain omille kotimarkkinoille. Ja sitten ne isot taloudet, Saksat, Kiinat, USA, joissa sitä volyymia riittää omasta takaa riittävästi, niillä olisi sitten voimaa myös tehdä se sertifiointi kaikkiin 27 maahan ja valtaisivat hyvin nopeasti markkinoita. Niin voisi sanoa, varsinkin pienten ja keskikokoisten maiden, pienten ja keskisuurten yritysten kannalta se, että meillä on mahdollisimman laajasti kansainvälisesti sovittu pelisäännöt, standardit, jotka täyttäessään tietää, että voi tehdä kauppaa, tehdä tarjouksia, eikä tarvitse tutkia kyseisen kohdemaan lainsäädäntöä ja vaatimuksia, niin sitä parempi se tilanne on. Mitä enemmän meillä on kansallisia erityispiirteitä, niin sitä varmemmin suuryritykset valtaavat tämän maailman talouden. Kotimaassa, nyt menen ehkä enemmän sitä politiikan puolelle, aihepiirit, jotka yrityselämää kotimaassa ovat kiinnostaneet, ne tietysti liittyy sellaisiin isoihin politiikkalohkoihin, joihin aidosti politiikalla vielä vaikutetaan. Aikaisemmin viittasin tähän energiaverotukseen, jossa tietysti se yritysten ensisijainen pyrkimys on vaikuttaa siihen, että kuinka kilpailukykyiset kilpailusäännöt tai ehdot taloudellisesti meillä on verrattuna muihin maihin. Kuljetustuki on tyypillinen asia, jossa oikeastaan konkretisoituu se, että mistä on kyse. Jostakin Koillismaalta
sahatavaran kuorman saaminen Tanskan salmille maksaamaan 2000 euroa meidän kuljetustukitasolla. Pohjois-Ruotsista vastaava erä kuljetettuna Tanskan salmille maksaa noin 500 euroa. Samanlaista puutavaraa markkinoilla Keski-Euroopassa hinta on sama. Ei saa parempaa hintaa siitä, että se on tuotu Suomesta. Tässä on tyypillinen esimerkki siitä, että jos ehdot eri maiden välillä on erilaiset, niin se aiheuttaa ison kilpailun vääristymään. Ja tämän tyyppisiin kysymyksiin tietysti yritykset haluavat vaikuttaa. Ja muistan, että usein se, voisi sanoa, oli tuskallisen vaikeaa. Yle asiansa kertovat, mutta politiikan puolella se vastaanottokyky osata hahmottaa sitä, kuinka tärkeää tällainen ero mahdollisesti on, vai onko se tärkeä? Mikä vaikutus sillä aidosti on niihin reaaliseen niin kilpailuedellytyksiin? Ja siinä voi sanoa, politiikan puolella se analysointikyky on verraten heikko. Ylipäätään ehkä tämä politiikan yrityselämän yhteydenpitoa vaikeuttaa se, että kyse sitä substanssiosaamista, joka niin kuin yrityselämän eri toimialojen ymmärtämiseksi tarvitaan, sitä aivan liian vähän politiikan puolella. Ja taas ehkä toisinpäin, että yritysten puolella tai politiikan elämän maailman tuntemista ei ole riittävästi olemassa. Mutta että sama ongelma, mikä EU-tasolla on myös Suomessa kansallisessa politiikassa. Miten löytää oikeat neuvottelukumppanit politiikan taholta, jotka hiffaavat sen aidosti, mistä on kyse, ja löytävät ne vaikutuskanavat ja osaavat sit sitä päätöksentekoa sovittaa, niin tasapuolisella tavalla otetaan eri edut huomioon. Kun tullaan paikallistasolle, niin siellä voisi sanoa yrityselämä ja poliittiset päätöksentekijät ovat, ja heidän intressinsä ovat kaikkein lähimpänä toisiaan. Se, tekeekö joku yritys investoinnin vai ei, vaikuttaa suoraan siihen oman paikkakunnan työpaikkojen määrään, palvelujen laatuun, saavutettavuuteen. Että se ikään kuin vaikutussuhde siitä, että mikä on oman paikkakunnan hyvinvointi, elinvoima, palvelut, työpaikkojen määrä, se on aivan suoraan riippuvainen siitä, minkälaisia päätöksiä seurayritykset tekevät. Ja tämä tietysti luo leimansa tähän, voisi sanoa, paikalliseen poliittiseen toimintaan, jossa olisi äärimmäisen tärkeää, että sitten roolit osataan pitää erillään. Me Suomessa hyvin tunnetaan se keskustelu, mitä käydään siitä, että ketkä kunnanvaltuuston tai kaupunginhallituksen jäsenistä toimivat minkäkin osuuskaupan hallintoneuvostossa tai edustustossa. Näitä kytkentöjä paljon käyty läpi. Ja on vaikea suhtautua, että pitäisikö tässä tehdä täydellinen eriyttäminen näiden osalta, koska sen seurauksena sitten, voisi sanoa, politiikan puolella se vähäinenkin yrityselämän tuntemus vähenisi. Ja sitten taas mitä tiiviimpi yhteys on, niin silloin toteutuu se riski, joka on nähtävissä, että esimerkiksi kaupan liikepaikkoja, että valitettavan monia tapauksia Suomessa, jossa käytännössä suuret liikepaikat, niitä vain tehdään kaksi. Ja kilpailulle ei sijaa ole. Sain tässä erään sähköpostiviestin, jossa väitettiin tätä tapauksia yhdestä suuresta lähiöstä, jossa oli kilpaileva kauppaketju tulossa, niin hänellä olisi vastattu, että kaupunki on päättänyt, että sen alueen ostoskeskukseen se on ainoa paikka, johon kauppaa kehitetään, muita tontteja ei tarkoitukseen osoiteta. Ja voi sanoa, niin kuin kolmatta kilpailijaa ei päästetty. Varmaan kaupunkikuvallisia syitä ja muita syitä ollut, mutta että silloin kun tullaan paikallisella tasolle, niin tämän tyyppisiä riskejä on olemassa. Ja kun katsoo kansainvälistä keskustelua, niin sama ilmiö on kaikkialla maailmassa nähtävissä, ja jos tässä ainoa keino, mikä tätä kontrolloida ja tähän vaikuttaa, on mahdollisimman avoin julkinen keskustelu, jossa aidosti läpivalaistaan se, että millä intresseillä mitäkin päätöksiä tehdään. Ja tähänkin mä sanoisin, mikä tähän kaikkein paras vastaus olisi. Myös paras vastaus on se, että meidän pitäisi sallia vapaa kilpailu.
Ja tämä koskee myös kaavoitustointa, joka on täysin politiikan vallassa. Se on monopolisoitu kunnille ja kaupungeille. Nykyään siihen on otettu maakuntataso mukaan. Ja niiden vallassa on antaa tai jättää antamatta. Ja se on todella kova vallankäyttöä. Mä sanoisin, että jos tätä vapautettaisiin selvästi, että aidosti kilpailijat voisivat saada rakennusoikeuksia, niin sen jälkeen tämä peli olisi niin kuin selvempi, koska lopulta investointikykyä ei ole kuin hyvin rajallinen määrä olemassa. Ja silloin aidosti joutuisi jokainen taho ratkaisemaan sen, että ovatko ne markkinat sellaiset ja itsellä niin paljon rahaa, että voi tehdä kannattavan investoinnin, koska vain itse vastaa siitä, että se sitten kannattaa. Mutta nykyinen tilanne, jossa on tullut tämmöinen duopolistinen tilanne vähittäiskaupan puolella, niin se pitäisi tavalla tai toisella löytyä lähinnä kaavoitusrakennuslainsäädännön puolelta keinoja, joilla vapautettaisiin rakentamista niin, että kilpailu, tässä tapauksessa ulkomainen kilpailu, pääsisi laajemmin meidän markkinoille. Oikeastaan jättäisin, että meillä sitten lopuksi jää Anun puheenvuoron jälkeen, niin aikaa keskustelua enemmän, jättäisin oman esityksen tähän. Anu Kantolan puheenvuoro tähän ja keskustellaan sitten lopuksi yhdessä näistä kysymyksistä. Eli Anu Kantola toimii viestinnän yliopistolehtorina Helsingin yliopistossa ja mediakulttuurin dosenttina Tampereen yliopistossa. Hän on johtanut lukuisia tutkimusprojekteja, joissa on tutkittu markkinoiden vapauttamisen politiikkaa, erityisesti Suomen 1990-luvun lamaa, suomalaisen hyvinvointimallin politiikkaa ja vaalirahoitusta. Hänen nykyiset projektinsa käsittelevät vallankäytön taitoa ja poliittista loppaamista. Kantola oli pitkään Suomen puolueen kolumnistina ja on saanut myös Tieto Finlandin palkinnonkirjasta Maailman tila ja Suomi. Joo, kiitos kutsusta. Tämä tutkijakollegium on tämä meidän yliopiston helmi, niin tämä on niin hienoa olla täällä. Kun se kutsuu, niin on paras tulla. Nyt kun pitäisi saada jotenkin tämä PowerPoint täällä. Tämä oli hyvä tämä esitys, koska mä luulen, että se on niin huojentavaa, että me suunnilleen puhutaan samoista asioista. Mä oon tähän nyt naputellut muutaman muistiinpanoni tuohon nähtäviksi. Mä siis olen tutkinut aika pitkään itse asiassa politiikkaa ja erityisesti sitä siinä yritysten ja politiikan suhteita, jos sitä siltä vinkkeliltä haluaa katsoa. Ja mä summasin tähän nyt joitakin semmoisia ajatuksia, mitä mä niin kuin mun tutkimusten näkökulmasta voisin niin kuin tiivistää tai sellaisia summeerauksia, ja mä ajattelin tämän tämmöisenä niin kuin keskustelevana, että Matti on nyt varmasti niin kuin paras mahdollinen testiyleisö näille mun ajatuksille, että nämä ei ole mitenkään kiveen hakattuja, ja mulla on vähän semmoisia niin kuin hypoteeseja, että mitä tässä oikeastaan on tapahtumassa, niin ehkä voidaan sitten saada keskusteluukin tästä aikaiseksi. Ja mun niin kuin se perusidea lähtee ihan samasta, mistä Mattikin puhuu. Eli tässä nyt on tullut aika paljon muutoksia, erityisesti 80-luvulta lähtien, jolloin yritysten toimintaa ja pääomien liikkeitä on vapautettu. Ja mun ajatus, että Suomessa niin kuin aika paljon on siirrytty tästä vanhasta kolmikannasta ja idän kaupan hallitsevasta yhteiskunnasta globaaleille markkinoille. Ihan sama asia, mistä tuossa oli puhe. Ja mun mielestä niin kuin talouselämän johtajissa on tapahtunut tämmöinen muutos. Nämä on nyt tämmöisiä hyvin yleisiä mutta tämmöisiä niin kuin heittoja. Eli että ollaan tavallaan siirrytty siitä ajasta, jolloin oli nämä patruunat, kansalliset
vuorineuvokset, jotka koki olevansa suomalaisia ja suomalaisen yhteiskunnan tukipilareita ja oli sen kolmikannan tukipilareita ja aika paljon menty ammattijohtajiin. Et jossakin oli just tutkimus, että nykyisin suomalaiset yritysjohtajat keskimäärin toimitusjohtajan ura tai kausi kestää 5 vuotta, joka on aika lyhyt aika. Näiden ihmisten yhteys suomalaiseen yhteiskuntaan on usein aika ohut. Et mä oon nyt tehnyt tämmöistä loppaustutkimusta projektia parhaillaan, jossa me tutkitaan niin kuin loppaamisen muutoksia. Ja siellä niin monet tämmöiset viestintätoimistot sanoivat, että miksi heitä kutsutaan yrityksiin loppaamaan yrityksiä, johtuu siitä, että ne, siellä toimitusjohtaja ei välttämättä edes tiedä, että ketkä on ministereitä. He on niin kuin erkaantunut siitä poliittisesta elämästä kokonaan, joka johtuu usein ihan siitä, että he tekevät työtä vuorokaudet ja vuodet ympäriinsä on lentokoneessa. Sitten heillä on myöskin tämmöinen ajatus, että jos heillä on vapaa-aikaa, niin he ei vietä sitä keskiviikkokerhossa, vaan he yleensä on sitten lastensa kanssa tai menee kavereiden kanssa golfaamaan. Mutta mä luulen, että Matti viittasi myös hiukan tähän puhuessaan siitä yritysten muutoksesta. Sitten rahoituspuolella on siirrytty pankkien vallasta osakkeenomistajien valtaan aika paljon, eli Jaakko Lassila oli vielä 80-luvulla semmoinen suomalaisen talouselämän ristilukki, joka istui noin 20 suuren yrityksen hallituksessa. Mutta nyt tietenkin se on osakkeenomistajat, jotka juoksuttaa toimitusjohtajia. Tämähän on vähän semmoinen hyrrä, että me itse juoksutamme itseämme, kun meidän eläkerahastot omistaa näitä yrityksiä ja piiskaa niitä eteenpäin. Onhan vielä Björn-hallitus. On joo, mutta se ei oikeastaan se on ihan itse kiinnostava kysymys, että mitä valtaa tällä hetkellä siellä hallituksessa käytetään. Tästä oli just yksi sosiologi pani tutkimushanketta pystyyn ja hänellä oli niin kuin tämä ajatus, että vahvuusilla on valtaa. Ja mä ajattelin, että kun hänellä on, hän istuu monessa hallituksessa, mutta mä en ole ihan varma. Tämä on yksi sellainen avoin kysymys, että minkälaista se valta nykyisin on, kuinka paljon sitä voi tehdä niin kuin markkinoista ja osakkeen omistajista riippumatta. No sitten on yksi tämmöinen, on tämä pienyrittäjyyden poliittinen nousu, että Suomessa pienyrittäjät on selvästi niin kuin pyrkinyt vaikuttamaan politiikkaan oikeastaan niin kuin vahvemmin mun mielestä ja 90-luvulta lähtien erityisesti, että sen sektorin, että ei pidä niin unohtaa myöskään sitä, että ei meillä ole pelkästään nämä isot globaalit yritykset, vaan meillä on todella monennäköistä yritystoimintaa. Tässä nyt oikeastaan, tätä ei varmaan kauheasti, tässä on nyt kuvaus siitä, että se yritysten elämä on tällä hetkellä aika lailla irronnut, tämä on nyt se erkaantumisteesi, eli kansainvälistyneille yrityksille, niin Suomi on niin kuin pieni markkina-alue. Sitten jos ajatellaan, että aikaisemmin, tai tämä nyt on tämmöinen mun hypoteesi, mutta mun mielestä näyttäisi siltä, että se kolmikanta toimii aika paljon tämmöisten isojen toimialakohtaisten liittojen parassa. Mutta nykyään monella alalla ne toimialaliitot ei ole enää niin vahvoja. Eli metsäteollisuus ei seiso enää yhtä lailla yhtenä miehenä ja naisena kuin aikaisemmin, vaan että he kilpailevat myös rajummin keskenään, että esimerkiksi jos joku metsäteollisuusyritys niin pystyy ympäristöasioissa olemaan parempi kuin toiset, niin se loppaakin sen tyyppistä lainsäädäntöä. Että ne rivit ei ole enää yhtä lailla kasassa kuin ne oli ennen. Ja tämä kansallinen kolmikanta ei enää niin oleellinen. Tämä on mulle nyt vähän sellainen iso kysymys, että onko se vai ei, koska nytkin taas haetaan niitä kansallisia palkkaratkaisuja kuitenkin, että tämä on semmoinen jännä kysymys, että siitä olisi hauska niin kuin käydä vähän keskustelua, että onko se rako murentumassa vai onko niin, että kuitenkin nähdään, että se on tämmöinen hyvä tapa koittaa pitää esimerkiksi työvoimakustannukset hallinnassa ja sillä tavalla vastata tähän globaaliin kilpailuun. Sitten yksi tämmöinen hauska oli silloin 90-luvun lamassa, niin myöskin teollisuus oli äkeissään TK siinä vaiheessa siitä, että kokoomus ei enää edustanut heitä. Että puoluekenttä on muuttunut sillä tavalla, että vanhaan porvaripuolueeseen ei voinut luottaa, ja tämä on jonkun TK-johtajan
tyrmistys, että kun hän meni puhumaan ministerin kanssa, kokoomuslaisen ministerin kanssa, niin hänelle niin kuin tapa tuottaa sähköä, niin sähkö syntyy sillä tavalla, että pistetään töpseli seinään. Että tarkoittaa sitä, että hän ei enää hahmottanut, että pitää olla teollisuus, joka sitä tuottaa. Mutta silloin 90-luvun lamassa tämä selvästi alkoi rakoilla tämä politiikan ja teollisuuden yhteys. No sitten vielä ylipäätään tästä niin kuin elämästä, että yhteiskunnan muutoksesta, että julkisuus on entistä tärkeämpi vaikutusväylä, kun puolueet on heikentynyt. Ja sitten toisaalta samaan aikaan niin media on tabloidisoitunut näissä talouspaineissa, että siitä on tullut ärhäkämpi. Että yhä useammin yritykset joutuu miettimään, että miten he julkisuuden kautta asioihin vaikuttaa. He joutuu miettimään näitä julkisuusstrategioitaan. Ja aikaisemmin poliittiset puolueet oli vahvemmin semmoisia, että niiden kautta pystyi vaikuttamaan, mutta nykyään tämä julkisuuden vaikutus korostuu. Ja mun mielestä tässä nyt on semmoinen aika iso, että miksi politiikka on muuttunut niin, että se ei enää toimi tämä tämmöinen selkeä kolmikanta, jossa voitaisiin niin kuin asiat sopia. Ja miksi myös niin kuin yritykset voi kokea, että politiikasta on tullut arvaamatonta ja epäselvää. Niin, meillä on vähän vanhentunut tämä puoluejärjestelmä, että se perustuu menneiden yhteiskuntien hallitseville luokille, eli maatalousväestölle, jolle keskustapuolue tai keskusta perustuu, ja sitten demarit, jotka perustuu työväestölle. Ja jos katsotaan näitä väestöjen osia meidän nykyisestä yhteiskunnasta, niin saako maataloudesta, onko se jo alle 3-4% saa elantonsa maataloudesta, on maanviljelijöitä, niin kuin minun vanhempani. Ja sitten mä katsoin, että teollisuustyö saa elantonsa 7%, että se on niin kuin se duunari, mitä on duunareista jäljellä. Ja tässä ei sinänsä ole mitään vikaa, mutta se vaan tarkoittaa, että puolueet on joutunut muuttumaan aika rajusti. Että ne ei voi enää laskea sen varaan, että heillä olisi sellainen selkeä oma luokkaperustainen kannattajakunta. Että ennen kuin synnyttiin demariksi, niin myös kuoltiin demarina. Ennen kuin synnyttiin keskustalaiseksi, myös kuoltiin keskustalaisena. Ja politiikka oli jotenkin ennustettavampaa, koska näillä puolueilla oli sellainen selkeä kontakti siihen tiettyyn luokkaan, joka oli heidän tukenaan ja turvanaan. Ja tavallaan niin kuin yhteiskunta oli vakaampi ja hallittavampi, koska silloin kun keskustapuolue puhui, niin silloin siellä puhui koko tämä iso agraariväestö. Ja kun demarit puhui, niin silloin puhui tämä iso teollisuusväestö. Ja tällä tavalla voitiin pitää sitä kolmikantaa vakaasti, kohtuullisen vakaasti pystyssä. Ja kun tapeltiinkin, niin tiedettiin, ketkä tappelee ketä vastaan, ja sitten voitiin tehdä jonkinnäköinen sopimus. No nykyään monella puolueella tilanne on se, että heillä on vielä se alkuperäinen vakaa kannattajakunta, mutta se ei ole se tärkein, mitä he haluaa, vaan kaikki maitsastaa nyt tässä vähän keskipadassa olevaa kaupunkilaistunutta keskiluokkaa. Ja silloin kun puolueet on kaikki, sieltä pitää hakea se oikea kannatus, koska se oma peruskannatus ei riitä. Ja mitä silloin pitää tehdä, on tietysti isketään niillä vastapuolen argumenteilla. Ja tämä saa aikaiseksi sen, että vihreät käyttää Suomen leijonaa tai kokoomus on työväenpuolue, koska yritetään hankkia sieltä vastapuolen padasta niitä kannattajia. Ja tämä aiheuttaa sitä, että politiikka on sekavaa, jos nyt näin voi sanoa. Eli että siinä ei ole sellaisia selkeitä aatteita välttämättä enää samalla tavalla kuin aikaisemmin. Poliittinen elämä on hermostunutta, arvaamatonta ja moraalisiin panikkeihin taipuvaista. Yksi merkki tästä on, me katsottiin poliittisia skandaaleja tai julkisia skandaaleja, jotka on tiputtanut päättäjiä, talouselämän ja politiikan päättäjiä asemistaan tai kyseenalaistanut heidän asemansa tai sitten jopa johtanut eroon. Ja tämä on nyt vain tämmöisenä niin kuin välijuttuna tähän, että ajattelin, että tämä voisi Mattia kiinnostaa, että me laskettiin nämä päättäjiin kohdistuneet skandaalit, ja tuossa nyt näkee, kuinka paljon ne on lisääntynyt. Että
joka vuosikymmeni on tuplaantunut skandaalien määrä ja niistä on tullut myöskin entistä vakavampia. Eli tässä on nyt poliitikot ja täällä on yritysjohtajat, joita me katsottiin. Tässä näkyy vaan sitten se, että se on ollut useimmiten tämä media, joka on näitä ruvennut pyörittämään, että siitä on tullut mahtavampia ja voimakkaampia. Ja tämä heijastaa nyt sitä, että se puoluelaitos ja semmoisen kansallisen sopimisen kulttuuri on joutunut kriisiin ja auktoriteetit ei ole enää niin vahvoja kuin ennen ja asioita ei voida sopia yhtä helposti kuin ennen. Joka sitten yrityksille näkyy siinä, että politiikka voi olla arvaamaton tai ei oikein tiedetä, mitä siellä pitäisi tehdä. No sitten mä yritin tähän listata vielä lopuksi muutaman kohdan, että miten minusta näyttää, että yritykset vaikuttaa tällä hetkellä sit politiikkaan. Et mitä tämä tarkoittaa nyt sitten sen kannalta, että mitenkä yritykset pyrkii politiikkaan vaikuttamaan. Ihan klassisesti varmasti nämä suorat yhteydet on yksi tapa. Mä luin tuon Jorma Ollilan, tai Harri Saukkomaan ja Jorma Ollilan yhdessä tekemän kirjan Jorma Ollilasta. Ja siellä oli musta hyvä kuvaus. Jorma Ollila kertoi, että kuinka hän sai suomalaisen veroprogression lieventymään. Että heillä oli Nokiassa tämmöinen huoli, että aina kun diplomi-insinööri tienasi lisää tuloa, niin siitä meni puolet veroihin. Ja sitten hän käveli suoraan pääministerin luokse ja valtiovarainministeriön johdon luokse ja henkilökohtaisia tapaamisia järjesti heidän kanssaan. Aluksi he ei oikein ymmärtänyt, mutta lopulta hän sai ne tajuamaan ja sitten tätä progressioa lievennettiin. Mä en tiedä, kuinka tyypillinen tämä on, liioitteleeko Ollila omaa rooliaan, mutta näinhän sen sijaan kertoo. No sitten tietysti tämmöisiä valtion ja yritysten suhteet näkyy tämmöisinä erilaisina poliittisina ohjelmina, joita rakennetaan sitten tieteen ja ajatuspajojen kanssa. Hyvä esimerkki on mun mielestä kilpailukyvyn uudistaminen 90-luvulla. Silloin otettiin tämä Michael Porterin ajatukset kilpailukyvystä ja niiden avulla sitten kerättiin suomalaiset tutkimuslaitokset, rakennettiin tämmöinen ajatus kilpailukyvyn vahvistamisesta sitä kautta, että tuetaan schumpeteriläisesti tutkimusta ja kehitystoimintaa. Sitten luotiin tämmöinen iso järjestelmä, jossa valtion julkista tukea ohjattiin todella merkittäviä määriä yksityiselle sektorille, suoraan yrityksille. Ja tämän tuloksena niin suomalaiset yritystuet on maailman huippu, että meillä se on vissiin 3% BKT:stä, kun menee yritysten suoraan julkiseen tukeen, siis liittyen tähän teknologiaan ja tutkimus- ja kehitystoimintaan. Joka on aika kiinnostavaa sikäli, että se on niin kuin puolet meidän terveydenhuollon kustannuksista. Että tämmöisessä tilanteessa tietenkin sit nyt on kun tullut vähän niitä arvioita, niin arviot sanoo, että ei tämä nyt välttämättä ole kaikki mennyt ihan putkeen, että ne villat, jotka tästä tuesta on tullut, on aika vähäisiä. Ja tässä tulee se kysymys just, että mitenkä valtio voi tukea yritysten toimintaa sillä tavalla, että siinä on jotain järkeä. Vähän esimerkiksi Paul Krugmanin argumentti, että itse asiassa valtio ei pitäisi tukea yrityksiä, että ne sotkee vain markkinoita ja saa aikaan tehotonta tuotantoa ja rahat menee hukkaan ja markkinat menee sekaisin. Mutta näin on kuitenkin niin kuin tehty ja näin tekee monet valtiot. Ja sitten tietenkin näissä projekteissa on tärkeää luoda jonkinnäköinen ohjelma, joka perustelee sen rahanjaon, että Suomessa nämä shokit, eli strategisen huippuosaamisen keskittymät on mun mielestä hyvä esimerkki. Ne liittyy tähän yritystuen hakemiseen ja suomalainen talouselämä järjestäytyi 8 shokkiin. Ja jos katsoo, niin siellä oli sitten kaikki mukana. Jokainen oli omassa shokissa ja sieltä imettiin valtion julkista tukea aika paljon. Ja aika kriittisiä on ollut ne arviot siitä, että mitä sillä loppujen lopuksi saatiin sitä aikaiseksi. Että tämä on hyvä idea, mutta käytännössä vaikea toteuttaa. No sitten yksi puoli, miten yritykset vaikuttaa politiikkaan, niin näyttäisi siltä, että tämmöinen lobbaus ja julkisuuteen vaikuttaminen on noussut aika paljon yritysten agendalle. Ja tämä
liittyy, mä luulen, siihen kolmikannan murentumiseen ja tähän niin kuin perinteisten liittojen murentumiseen. Et meillä on tällä hetkellä paljon tämmöisiä viestintätoimistoja, jotka on vaikuttamisen ammattilaisia. Monet niistä on kansainvälisiä ketjuja, osa on kotimaisia ja tota noin, niin he auttaa yrityksiä julkisuuden hallinnassa ja loppaamisessa. Ja tota, monissa näissä on politiikkaa erikoistuneita loppareita, jotka sitten tuntee poliittisen kentän ja auttaa tiivistämään sen sanoman ja tietää, että mitenkä sitä sanomaa pitää siellä politiikan puolella viedä eteenpäin. Ja tota noin, niin tähän liittyy tämä pyöröovi-ilmiö, eli siis politiikan huiput on niin kuin hyvin haluttuja loppareita. Että meillä on kolme viimeistä pääministeriä, jos lasketaan myös Lipposen Nord Stream mukaan, niin ollut tavallaan mukana, tai Aho oli Nokialla ja nyt Matti on Perheyrittäjien liitossa. Ja se on aika jännä kehitys, että Suomen historian, en mä uskalla nyt mennä sanomaan, ettei kukaan aikaisemmin ole tämmöistä tehnyt, sieltä varmaan voisi löytyä jotain. Mutta kuitenkin se on mun mielestä kiinnostava ilmiö. Ja mun mielestä se kertoo jotakin siitä, että se perinteinen kolmikanta ei ehkä enää toimi ja yritykset etsii uusia tapoja. No sitten tuossa on vaan listattu nyt toi Ekon häkämies, Kari Häkämiehen siirtyminen Elinkeinoelämän keskusliittoon. Sitten on myöskin Ei Kari. Niin. Ja Jyri. Ei kun Jyri, joo. Jyri, joo. Kuka on Kari? Kari meni avi. Joo. Ja sitten tietenkin on myöskin niin kuin korkeita virkamiehiä tyyliin Veli Sundbeck Nokialla, mutta myös sitten tämmöistä niin kuin poliittisia avustajia, semmoista niin kuin alempaa virkamiehistöä, jotka siirtyy näihin konsulttiyrityksiin. Mutta Suomi on tavallaan tullut tähän aikana niin kuin jälkijunassa, että esimerkiksi Ruotsissa niin oli semmoinen tilanne, että kun Reinfeldtin hallitus aloitti, niin siellä Greap Gavin Andersen, joka on yksi näistä isoista loppaustoimistoista, niin sanottiin, että sieltä yksi kerros tyhjeni, kun sieltä lähti konsultit Reinfeldtin avustajiksi. Että me ei olla niin kuin sillä tavalla, me ollaan oikeastaan niin kuin länsimaista niin kuin tullut tästä niin kuin jälleen kerran niin kuin jälkijunassa. No sitten näitä mun kysymyksiä. Tämä liittyy tämä ensimmäinen just tähän, mitä Mattikin tuossa mietti, että onko yrityksillä isänmaata, että mikä tämän kansallisen perusta tai kansallisvaltion merkitys enää on yrityksille. Et, toisaalta niin kuin musta näyttää, että esimerkiksi pääkonttoreita siirretään kuitenkin sit aika vähän, että jotakin apua aina siitä kansallisvaltiosta voi olla. Suomessa esimerkiksi oli halpoja insinöörejä tarjolla. Ja on perheille hyvät koulutusmahdollisuudet ja ihmisillä on niin kuin siteet siihen yhteiskuntaan, missä he elää. Että se yritysten liikkuminen ei välttämättä ole ihan niin helppoa kuin mitä annetaan ymmärtää, varsinkaan silloin, kun puhutaan pääkonttoreista ja tutkimus- ja kehitystoiminnasta. Ja myös sit näyttää siltä, että se verokilpailun merkitys, niin mä en ole varma, on kuinka ratkaiseva se on. Mä kävin Jenkeissä haastattelin yritysjohtajia ja siellä koko verokilpailukysymys oli ihan irrelevantti, että he ei niin kuin ollenkaan ymmärtänyt, mistä mä oikein puhun. He sanoivat, että ei se kuitenkaan niin kuin yritysten sijoittumisessa ole tärkeää, että markkinat on paljon tärkeimmät, työvoima on paljon tärkeämpi. Että mä en ole varma, että onko siihen kauhean yksinkertaista ratkaisua. Onko tämä kolmikanta ja nämä liitot heikentyneet, onko sen ohittamassa tämmöinen ammattilaisten tekemä yrityskohtainen loppaus? Sitten tietysti tähän loppaamiseen liittyy se, että pitäisikö sitä sen julkisuutta jotenkin lisätä. Pitäisikö meillä, jos sen merkitys on kasvamassa, niin pitäisikö meillä olla loppausrekisterit, pitäisikö olla näkyvissä, kuka loppaa mitä, kuka tapaa ketä. Että pitäisikö tätä avoimuutta lisätä jollakin tavalla, jotta nähdään, että mitenkä ne päätökset on syntyneet, onko se realistista. Ja sitten tietenkin nämä pyöröovet, pitäisikö politiikkaan ja virkamiehistöön tulla jonkinnäköinen karenssiaika, että milloin voi siirtyä sitten sinne loppauspuolelle. Esimerkiksi tässä Häkämiehen tapauksessahan siitä keskusteltiin. Mutta tässä kiitos mun ajatukset ja voidaan sitten jatkaa.
julkisen aikakaudesta ja yleisestä kontrollin ja epävarmuuden kysymyksistä politiikan ja yritysten suhteista. Millaisia näkökulmia yleisöllä olisi näihin esitelmiin? Niin, haluaisitko Matti esimerkiksi ensin kommentoida tätä Arun esitelmää? Haluaisitko? Joo, kiitos. Muutama kommentti näyttää, jos on osuvia havaintoja. Ja sitähän pankkien valoista osakkaiden valtaan, niin se on juuri tapahtunut näin. Ja tämä on erittäin iso muutos, mikä on tapahtunut, koska se ei rajoittu sillä vain Lassilaan, vaan pankkeilla, erityisesti kahdella suurella liikepankilla oli aivan keskeinen rooli meidän yritysten rahoituksessa ja osallistuvat useasti pankkiedustajat suoraan yritysten hallitusten työskentelyyn, jolla se side entisestään vahveni. Ja tästä on perua se, että Suomessa on edelleen yritysten rahoitus on ehkä kaikkein pankkikeskeisin läntistä maista. Me just tehtiin meidän eurooppalaisjärjestössä barometri, jossa tiedusteltiin tätä tulevien investointien rahoituspohjaa, niin jos keskimäärin Euroopassa eli jäsenyritykset vastasivat, että rahoituksesta 46% tulee pankista ja 30% omistajilta, niin Suomessa se on 70% pankilta ja 11% omistajilta. Yhdysvalloissa, jos olisi kysytty, niin olisi luultavasti kokonaan toisinpäin. Pankkien rooli on pienempi ja sen takia itse asiassa, kun tätä pankkisäätelyä Lehman Brothersin jälkeen rajusti kiristettiin, niin paradoksaalista on se, että vaikka Yhdysvaltojen pankkijärjestelmä aiheutti sen tarpeen pankkisääntelyn lisäämiselle, niin itse asiassa Yhdysvaltojen yrityselämä kärsii siitä kaikkein vähiten, koska ne eivät ole niin pankkiriippuvaisia. Sen sijaan Euroopassa ja varsinkin Suomessa pankkirahoituksen kiristyminen on selvästi aiheuttanut investointien käynnistymisen hidastumisen ympäri Eurooppaa. Ja tästä systeemi nyt muuttuu. Se ei tapahtu muista syistä aikaisemmin, mutta nyt tämän pankkisäätelyn seurauksena. Mä olen aivan varma, että lopputulos tästä kaikista tulee olemaan se, että tapahtuu semmoinen niin kuin selkeä nyrjähdys myönteiseen suuntaan, että oman pääoman merkitys kasvaa entisestään ja pankkirahoituksen rooli vähenee. Mutta tällaisessa kehityksessä sitten pärjäävät ne yhteiskunnat, jotka sitten sallii ja mahdollistaa sen, että yrityksille ja niiden omistajille kertyy omaa pääomaa. Ja niillä on kyky rahoittaa sitä yritystoimintaa. Jos ei ole, niin silloin käy heikosti. Ja tämä on iso haaste Suomelle, koska meillä ei ole taas tämän tyyppistä yksityistä vaurastumista oikein haluttu sietää. Se on pidetty jollain tapaa sopimattomalla. Tämä media tabloidisoituu. Oli hyvä ilmaista moraaliset paniikit. Sitten oli erikseen tämä skandaalien yleistyminen, minkä tiedän minäkin tunne jotenkin rahoissa. Sitten jotenkin kokemusta, että asiat ylipäätään ne henkilöityy valtavan paljon. Että se on tavanomaista, että aina yrittää löytyä joku persoonaan liittyvä kulma, jolla asioihin tullaan. Ja tämän yksi sitten seurausvaikutus on se, että mä huomaan sen meidänkin jäsenyrityskannasta, että hyvin monille käynyt se julkisuusstrategia on se, että yritetään olla poissa julkisuudesta. Koska ajattelut kulkee sitä, että jos on julkisuudessa, sitten tulee joku epäonnistumisen päivä, niin sitten se media iskee niin kuin täydellä voimalla siihen kärkihenkilön hahmoon. Ja ei kukaan saa halua sellaista ottaa vastaan. Ja kyllä tämä pitkässä juoksussa vaikuttaa myös politiikan puolelle, että ketkä haluavat tulla politiikan puolelle, se valikoi tekee ensimmäisen karsinan siitä, että haluaako altistaa itsensä tälle myllätälle vai ei. Mutta tälle kehitykselle on hirveän vaikea tehdä mitään. Tämä tulee tapahtumaan ja tämä mediakehitys, jossa kilpaillaan klikkauksen sekunneista, ihmisen raadollisuus on sitä, että jos on henkilöön liittyvä kysymys, niin se kiinnostaa enemmän. Ja tämä on niin kuin tämmöinen systeemin valuvika, että tähän suuntaan ollaan menossa ja tälle ei varmaan voida mitään. Ja samalla on tullut tietysti tämmöinen haaskamainen toiminta, että kun jos skandaali keksitään, sitä kehitetään, niin siitä pitää sitten lopulta saada myös joku joka siinä kaatuu. Tämä on se logiikka. Toivoisin vain, että mahdollisimman monet panisi hanttiin tässä, että eivät suostuisi kaatumaan, vaan toimisivat omilla ehdoillaan. Tämän shokkien perustamisen taustan olitte perustamassa mielessä toisin. Toisin se 3%, mistä viittasit, se on se EU:n asettama tavoite, mikä pitäisi olla tutkimus- ja kehitystoiminnan osuus kansantuotteesta, T&K-toiminta. Ja Suomi on siinä maailman 3 kärjessä ollut, mutta se perusrahoitus
toimii niin, että noin perusjako on niin, että valtiolta siitä on noin 1% ja yrityksiltä koitetaan saada 2% yksikköä. Raimo oli mukana monessa yhteydessä myös näistä asioista keskustelemassa ja Suomi pitkälti Nokian ansiosta, joka satsaa niin paljon T&K-toimintaan. Suomi parhaimmillaan on ollut lähellä 4% tässä. Kun tämä vanha systeemi alkoi näyttämään heikentymisen merkkejä, sitten katsottiin, että pitäisikö meidän jotenkin klusteripohjalta pystyä tätä kehitystoimintaa edistämään. Siitä syntyy nämä shokit, ja olisi aika tiukka karsinta, mitkä alat kelpaa siihen, missä yritykset on tarpeeksi valmiita sitoutumaan omalla puolella siihen. Kyllä mä näen enemmänkin näin, että siinä valtiovalta voi kyllä sitomaan toimialoja siihen, että ne satsaa kehitystyöhön yhdessä yliopistojen kanssa ja sitten on mahdollista saada valtion rahaa. Tämä veroprogressio saata sen kyllä sanoisin, että tuossa ilman muuta näitä loppareita oli paljon liikkeellä. Tuo oli lajunut ainoa tämän vuosien aikana että kyllähän meillä on kokonainen valtava kansanliike, jos siellä 100 000 äänestäjä on veronmaksajien keskusliitossa, jonka pääasia on tuloveron alentaminen, ja se on pitkälti synonyymi sille, että samalla veroasteikkojen progressiota lieventetään. Ja lopuksi tästä mielenkiintoista osuudesta tästä lopusta, joka on ominaista tälle ajalle. Voisi sanoa, jos edettäisiin 60-lukua, niin mä olisin todennäköisesti Kelan tai Alkon tai Valmetin tai joku tämmöisen pääjohtaja, ja vaikka ei ole itseä kiinnostaisikaan. Siis Sukselainen, Fagerholm, Karjalainen, Koivisto, kaikki nämä oikeastaan 60-luvun pääministerit olivat, ne oli sitten siviilivirka jossakin yrityksessä valtiollisessa laitoksessa. Ne oli yhteiskunnan johtavia yksikköjä, kaikki nämä. Mutta ei, jos lista Aho, Lipponen, Vanhanen tässä järjestyksessä olisi nimetty tämmöisiin tehtäviin, niin taas olisi ollut yksi skandaali kasassa. En mä voi kukaan meistä halunnut edes ajatella sitä, että kiinnostaisiko valtiopuolella joku tehtävä jättää. Että kyllä muutakin yksi kysyy sitä, jos mulla jotain kiinnostuksia katsotaan, että ei missään tapauksessa, että mä olen irti tästä systeemistä. Ja sen takia yksityinen sektori oli ainoa ajateltavissa oleva taho, ja mä luulen, että tämä tulee olemaan jatkossakin aika ominaista. Ja tässä tämä karenssiongelma, niin allekirjoitetaan, että karenssipohdinta on relevanttia, mutta sen, jos sitä vakavasti pohditaan, niin silloin pitäisi olla samalla niin järjestelmä, niin kuin jos EU-komissiossa on, jossa on karenssi, mutta siellä on vastaavasti sitten siellä karenssiajalle turvattu se entinen toimeentulo. Ja mä luulen, että taas sitä ei Suomessa hyväksyttäisi missään tapauksessa. Että tämä on aika hankala juttu. Mä itse otin siihen väliin noin 3 kuukauden vapaaehtoisen karenssin, mutta ennen kuin mikä oli pääministerikauden ja tämän toimitusjohtajuuden valinnan välillä ottamissa, mutta en voinut oikein ajatella, mietin pitempäänkin, mutta olisi ollut minusta tulevaa työnantajaa kohtaa kohtuutonta, niin kuin jotenkin heidät vaatia, että ottakaa vasta 1,5 vuoden päästä töihin. Että se menee, se on niin kuin yksilötasolla, se on hirveän vaikea toteuttaa, että jos vaikka häkämies olisi halunnut ministerin paikalta jättäytyä pois, niin että hän olisi sitten odottanut vuoden, ja sitten pyrkin johonkin tehtävään, joka mahdollisesti aukeaa tai ei aukea. Tämä käytännön järjestäminen on vaikea. Sen takia minusta parempi niin kuin vastaus tähän on vaan niin kuin sillä tavalla läpinäkyvyys kaikessa. Minulle käy erittäin hyvin, että kaikki loppaus olisi julkista, koska meidän ainakin edunvalvonnan idea on se, että me saataisiin meidän argumentit lävitse myös, että niille saataisiin laajempi kansalaismielipiteen hyväksyntä oikein, ja että se olisi syytä olla kaikki julkista, ja myös kyllä meillä on näistä rekisteröinnit tavat on sellaisia, että politiikan johtavissa tehtävissä toimivat, niin pystytään kyllä taaksepäin katsomaan hirvittävän pitkä aika se, että onko osallistunut johonkin semmoiseen päätöksentekoon, josta ikään kuin se tuleva palkanmaksaja jälkikäteen korvaisi tai palkitsisi. Tämä riski meillä pystytään aika hyvin välttämään, että on aika varma siitä, että jos esimerkiksi minun tai häkämiehen tai näiden muiden mainittujen kohdalla voitaisiin osoittaa meidän taustahistoriasta jotain sellaista, jossa olisi niin selvä kytkentä, niin se saadaan kyllä näkyviin. Ja sitten pitää luottaa siihen, että
Mä tiedän sen, miten Aho ja Lipponen on toiminut mun pääministeriaikana niin kysymyksiä, joissa heidän edustamia yritykset toimii. Ja tiedän, miten itse toimin niin tuota, mä luulen, että osaamme äärimmäisen tarkkaan huolehtia siitä, että kun otamme yhteyksiä, niin ensinnäkin kynnys siitä, että käytämme ikään kuin tämän vanhan aseman suomaa oikeutta, että saa puhelun läpi johonkin, niin se kynnys on äärimmäisen korkealla. Ja on itse asiassa välttänyt sen täysin. Eli se vaan pitää jokaisen tehtävissä olleen itse tiedostaa se, että sen asian pitää puhua puolestaan, ei se vaan ole se. Haluaisitko, haluan kommentoida tähän vielä, että mennään yleisökysymyksiin. Ei mulla tähän tarvitse. Tuossa Jukka Mäkinen Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulusta tutkinut näitä asioita kanssa jonkin verran. Mulla on oma kokemus Yhdysvalloista nyt. Olin Stanfordissa vierailemassa ja kiinnostava siellä oli periaatteessa aika moni konsensus molemmista politiikan laidoilta, että keskeinen talouden niin kuin rakenteellinen ongelma on se, että yritysten ja tai talouden ja politiikan välinen raja-aita on niin kuin aika murentunut. Että sellaista ei ole ja että pystytään tätä kautta tekemään merkittäviä poliittisia muutoksia yhteiskunnassa ja rakenteellisia uudistuksia. Mä jotenkin Matti Vanhasen puheenvuorosta olin kuulevina niin siitä ensimmäisestä alustuksesta, että tämä ongelma olisi niin kuin jotenkin lokaali. Mut se kokemus jotenkin oli, että tämä on niin kuin sen globaalin talouden jotenkin niin kuin perustava ongelma. Että tämä sama koskee jonkin verran myös Kiinaa ja tällä. Että jotenkin että semmoinen ajatus tätä keskustelua, niin kuin tavalla, että olisi talous ja politiikka jotenkin vielä selkeästi erillään, niin mä olin kuulevina niin sen kaltaisen niin kuin näkökulman ja että lokaalilla tasolla tällainen sekoittuminen niin kuin tapahtuu. Mutta yhdysvaltalainen tarina kuulosti hyvin erilaiselta, että tämä on siinä ytimessä se kysymys, että meillä ei oikeastaan raja-aitoja. Ero tässä kyllä näin. Mä tarkoitan sitä, että kun tällainen globaali yritys, jolla saattaa tosiaan olla 100 maassa toimintaa, niin totta kai se varmaan vaikuttaa jokaisessa maassa pyrkii vaikuttamaan siihen, että nämä toimintaedellytykset, näitä olisi syytä kehittää tai muuttaa näin, mutta ei ne siihen niin kuin loputtomasti saa siihen vaikuttamista. Jos ei niin kuin se viesti tai ymmärrys mene perille, niin se vaan näkyy sen yrityksen tulevassa toiminnassa. Se ei hissukseen sitten. Jättää rahaa aika paljon loppaamiseen. Ei hissukseen sitten siirtää sen päätöksenteon. No siis Yhdysvalloissahan siellä varmaan käytetään hirveän paljon enemmän rahaa loppaamiseen. Euroopassakin se on niin kuin ammattimaistumassa, niin kuin Anu totesi, että näin erilaiset viestintätoimistot ryhtyy sitä tekemään ja tietty määrä käytetään, mutta niin kuin tämmöisen yritysten omistajien, yritysten johtajien kannalta heidän toiminnassaan, niin he niin kuin muutaman kuukauden tai muutaman vuoden katsoo niitä toimintaedellytyksiä, niillä on mittarit näkyvissä, ne näkee, niin kuin sanoin, metsäteollisuus näkee joka hetki ruudulta jokaisen koneen kannattavuuden ja tietyn aikaa katsoo sen jälkeen investointien painopisteet saattaa siirtyä muualle, että siinä joku voisi kokea, että tämä on niin kuin kiristämistä, mutta ei se ole, vaan ne toimii niin kuin sen globaalin markkinan asettamilla ehdoilla. Ja se, että jos joku maa panee tuotanto-olosuhteet hankaliksi, niin ei kenenkään pakko siellä toimia. Että tämä ei ole mikään miellyttävää, että se näin on niin kuin kansallisvaltion kannalta, mutta näin se vaan tämä globaali talous toimii. Tai me otetaan mun mielestä kysymyksiä. Puhuitte puheen alkuunsa, että ei ole totta, että jokainen yritys, yrittäjä ja koko muu henkilökunta osaltaan osallistuu yhteiskunnan elämän pyörittämiseen toimiessa ja eläessään normaalin terveen järjen ja lainsäädännön sisällä. Ja toinen, miksi katsotte, että pitäisi jokaisen yrityksen olla kansainvälinen toimija huomioon, että siinäkin on eri skaaloja? Ei ole totta, että jokaisen valtion kansallinen oikeudenmukainen lainsäädännön perimmäinen tehtävä ja tarkoitus on nimenomaan turvata jokaisen ihmisen ja muun toimijan oikeudet ja velvollisuudet tasa-arvoisen samansisältöisesti, joka muuten sanotaan nykyisesti Suomen perustuslaissa, ja se on rikos ja rangaistus.
sisältöratkaisuja eniten. Ja loppaus on joku korruptio, joku talousrikollisuus, se ei siitä muuksi muutu, onko se julkisuudessa tai pimennossa. Ja se on aina rangaistavaa ja siitä ei rahalla selviä. Joo, ja mä ehkä huonosti ilmassa, mä jaan sen oikeastaan niin neljään tasoon, että mä korostin sitä kansainvälisyyttä aika paljon siinä alussa koettaessa ne kuvaavat se, miten nämä globaalissa toimintaympäristössä toimivat yritykset toimii. Mutta se on selvä, että ylivoimainen valtaosa yritykset ei ole kansainvälisiä eivätkä tule olemaan kansainvälisiä. Tähän on loppaus talousrikollisuutta. Siihen voidaan ehkä vielä palata tässä myöhemmin, mä olen siitä eri mieltä. Tuolla oli edessä. Oikeastaan tarttuisin tähän kysymykseen just tästä politiikan ja yritystoiminnan rajoista. Jotenkin mulla on kyllä itselleni muodostunut ihan samanlainen kuva, että itse asiassa tämän globalisoitumisen myötä, mitä voisi sanoa niin kuin yritystoiminnan ja politiikan välinen yhteys on voimakkaasti kasvanut. Mä aikanaan juttelin tästä Bent Holmströmin kanssa ja hän totesi tämmöisen jo 90-luvulla, että USA:ssa niin kuin suhtautuminen antitrustilainsäädäntöön on muuttunut aika vähän. Ja sitten jos katsoo näitä joitakin Aasian maita, joissa tämä niin kuin valtiokapitalismi tyyppisesti. Ja sitten mä olen itse päässyt seuraamaan aika läheltä niin kuin eurooppalaista finanssialan, erityisesti vakuutusalan keskustelua ja katsoo sitä niin kuin järjestökentän organisoitumista, jossa perinteiset koko alan järjestöt on enää tämmöisiä niin kuin kulisseja ja sitten suurilla on niin omat yhteytensä ja poliittisella tasolla niin vaikuttaa valtavasti. Ja me nähdään tässä Euroopan pankkikriisissä. Sehän oikeastaan se perustuu paljon tähän vahvaan poliittisen kyvykkyyteen ja vähän sen ratkaisemiseen. Mutta sellainen kysymys varsinaisesti, niin mikä itse on rupenut askarruttaa, että tämä politiikan kriisi, ainakin tämmöisen pienemmän valtion osalta, niin syntyy vähän siinä, että kun omistus kansainvälistyy ja sitten nämä poliittiset rakenteet, jossa sitten pienet äänet pääsisivät esiin, niin ei muotoudu samantyyppiseksi. Ja kun meillä on vielä tällainen monipuoluejärjestelmä, joka on oikeastaan aika lailla tämmöinen edunvalvonnallinen, eikä sellainen niin kuin kokonaisvastuun kantamiseen tähtävä järjestelmä. Silloin tullaan tämä valtion rooli, että se on aika paljon virkamieskoneiston tai joidenkin muiden varassa, että miten niin kuin virkamieskoneisto pystyy vastaamaan näihin kansainvälisiin haasteisiin ja juuri niihin foorumeihin, joissa luodaan sitä yhteisiä pelisääntöä. Joo, myönnän nyt, kun tätä otit vielä valtiokapitalismin huomioon, niin kyllä koko maailmaa katsoo, niin kyllä se on totta, että kyllä aika iso osa maailmantaloudesta on sellaisia talousjärjestelmiä, jossa politiikan ja talouden yhde on, se on oikeastaan rajaa äärimmäisen vaikea vetää, ja kyllä se kieltämättä on varsinaisessa valtiokapitalistisessa järjestelmissä, niin ne muodostaa myös tämän kyllä tämän, niin kuin terveen vapaan kilpailun kannalta erittäin ison uhan, että sieltä niin kuin toiveitakaan, että näkisi, että niiden ikään kuin se aito kustannusrakenne olisi läpinäkyvästi nähtävissä ja nähtäisi, että on se kilpailu reilusti järjestetty. Näin on. Tämä minkälainen kyky meillä myös valtioilla virkamiehistön kautta on just näin kansainvälisten standardien neuvotteluja ja tämän tyyppisiä osallistuja, se on iso haaste, koska joka kierroksella tuntuu mennä yhä spesifimpiin kysymyksiin ja mulla on se kokemus, että meidän virkamieskunnassa meillä on erittäin osaava, laadukas, ahkera virkamieskunta, mutta sitten kyky, millä tavalla sitten pystyy käymään vuoropuhelua sitten elinkeinoelämän ja yritysten kanssa, jotta se luovuuritason aito kokemus saadaan siihen, niin tässä välityskyvyssä on ongelmia. Ja tätähän se loppaus on, että millä tavalla meidän suomalaiset lasitehtaat pystyvät vaikuttamaan siihen, että minkälainen se merkintä vaatimukset tulee erilaisiin lasijärjestelmiin, miten halvalla tai vaikeasti sertifiointi tehtävissä, niin ei tätä voi virkamiehet tietää, vaan se tiedetään siellä, missä näitä laseja suunnitellaan ja tämä pitää jonkun välittää tässä, ja se on sitä loppausta, että se tieto, mikä yrityksissä on, niin se pitää välittää myös päätöksentekijöille ja tätä informaatiota on hirvittävän valtavan paljon ja se, että kansallisesti maa pystyy asettamaan pääprioriteetit aina kussakin asiassa, niin se on
se on työläs prosessi. Kun EU-jäsenyys tuli, niin se auttoi tätä aika paljon, koska silloin nämä sopimukset, nämä ei enää ollut erityisviranomaisesti tai ulkoministeriön asioita, vaan ikään kuin valtioneuvoston koko koneisto paljastettiin siihen, ja siinä on selvä koordinointijärjestelmä. Nyt se ongelma on ehkä suurimmillaan silloin, kun mennään EU:n ulkopuolelle muihin kansainvälisiin sopimuksiin, jossa ei ole vastaavaa koordinointijärjestelmää olemassa. Tähän oikea vastaus on vaan se, että meidän pitää pystyä huolehtimaan siitä, että vaikka se onkin verran vasta, että meillä on laadukas virkakoneisto ministeriöissä, joka kykenee tämän tehtävän tekemään, ja että meillä elinkeinoelämä jaksaa sen verran koota yhteisiä voimavaroja, että niillä on myös sellaiset toimistot, jotka ikään kuin yritysten puolesta osaa koota sen tiedon myös näiden virkamieskoneiston käytettäväksi. Tähän ihan pienen lisäyksen vaan, koska minusta on aivan tärkeä kysymys, että Suomi on niin kuin aina pärjännyt asiantuntijoiden avulla maailmalla. Siellä on huutava pula niin kuin asiantuntijoista. Nämä ongelmat on ihan aitoja, että sen takia varmasti paras tapa vaikuttaa on niin panostaa siihen asiantuntemukseen riittävästi ja politisoida sitä mahdollisimman vähän. Niin, tämä on siis mun mielestä hyvä keskustelu, koska usein niin ajatellaan just sitä, että globalisaatio tulee ja sitten niin valtiot katoaa suunnilleen, mutta että kyllä munkin joku se kysymys esimerkiksi Suomessa tästä kolmikannasta, se liittyy jotenkin siihen, tuntuu, että kuitenkin valtioiden rooli on aika vahva myös globalisaation aikakaudella. Ja nyt jos mä ajattelen, että missä tilanteessa mun mielestä niin nämä finanssipääomat ja ne, kun ne liikkuu vapaasti, niin ne on aiheuttaa niin valtioille ison kysymyksen just tämän asiantuntemuksen kautta. Jos nyt ajatellaan, mitä esimerkiksi Jenkeissä käytiin sitä keskustelua tästä finanssikriisistä, että mitenkä nämä pankkiirit pääsi vaikuttamaan siihen politiikkaan, mitä siellä tehtiin, ja kuinka ne tavallaan näytti siltä, että ne vei kuin mätää kukkoa Yhdysvaltain niin kuin, keskuspankkia ja sitä kongressin puolta, jos nyt näin vähän kärjistää. Nämä on mun mielestä niin kuin isoja kysymyksiä sillä tavalla, myös niin kuin, jos katsoo vähän laajemmin yhteiskuntia, että mun mielestä nämä finanssikriisit on sellainen iso poliittisen ohjauksen kysymys myös, että, ja niitä pitäisi niin kuin yhdessä miettiä sekä finanssimarkkinoiden että politiikan puolelta, koska niiden ongelma on se, että meillä on nyt Etelä-Euroopassa niin kuin hirveitä työttömyyslukuja, ja mä en tiedä kuinka kauan niin kuin keskiluokka ottaa näitä iskuja vastaan, että kun ne tulee ne kriisit ja tavallaan just se, että keskiluokan elämä muuttuu niin epävarmaksi, niin se on niin kuin poliittisesti hyvin vaikea keitos. Että nyt kun me nähdään näitä oikeistopuolueita, jotka nousee, tai populistisia puolueita, niin se on mun mielestä ihan tosi looginen seuraus keskiluokkaan, joka kokee, että ei enää voi suunnitella elämänsä ja ohjata sitä eteenpäin. Tämä ehkä vähän liittyy nyt siihen samaan, mitä sä ajattelet, että ei ole enää sitä niin asiantuntemusta tavallaan myöskään politiikan puolella. Historiassa on esimerkkejä, mihin se johtaisi. Niin. Johannes Kananen Helsingin yliopistolta. Kiitos vaan alustuksista, tosi kiinnostava aihepiiri tämä yritysten ja politiikan välinen yhteys. Minulla on yksi kysymys EU:sta ja pankkien mahdollisesta vaikutusvallasta. Että onko pankeilla valtaa niin kuin EU-politiikassa? Vähän liittyen tähän finanssikriisitematiikkaan, mitä Anu mainitsi äsken. Ihan vaan niin kuin kolme tämmöistä irrallista esimerkkiä, josta tavallaan mun mielestä yhdessä vähän syntyy ainakin tämä kysymys. Niin kuin, että ensimmäinen tämä niin kuin pankkien suora pääomittaminen näistä vakausrahastoista, eli tavallaan että veronmaksajien rahoja niin kuin laitetaan suoraan pankkien taseisiin. Näihin on varmasti olemassa tai on esitetty tietenkin julkisuudessa hirveästi perusteluja. Mikä on esimerkiksi pankkien lobbaamisen rooli sitten tämmöisessä päätöksessä? No sitten toinen tämä Liikasen komission ehdotus investointipankkien ja liikepankkien välisen yhteyden katkaisemista. Siis tämä on Amerikassa toteutettu, tämä niin sanottu Glass-Steagall-Actin niin kuin purkaaminen. Euroopassa tämä jotenkin mun mielestä se on jäänyt junnaamaan, että ei niin kuin päästä eteenpäin ja päätökseen siitä. Hirveän vähän julkista keskustelua siitä aiheesta. Tämäkin tuntuu, että tämä on niin kuin pankkien ja intressien kannalta hirveän tärkeä kysymys. Kolmas tämä finanssitransaktiovero, eli siinä on ollut paljon poliittisia aloitteita siihen suuntaan, mutta tuntuu, että sekään ei niin kuin sit oikein pääse etenemään. Sitten
jos sä vielä on niin kiinnostava tematiikka, niin toinen kysymys tähän heti perään. Mä oon nimittäin miettinyt Suomessa, ihan niin kuin Suomen näkökulmasta, tota elinkeinoelämän keskusliiton roolia niin politiikassa. Että mulle tavallaan on syntynyt kuva, että ainakin elinkeinoelämän keskusliitto aika paljon niin kuin, on hirveän vaikutusvalta niin kuin julkisessa keskustelussa ainakin. Et monet niin kuin, julkiset, jos poliittiset kysymykset, niin elinkeinoelämän keskustelussa, niin on aina niin kuin valmis kanta niihin. Mutta sitten mä oon niin kuin jäänyt miettimään, että onko siinä vähän niin, että ajaks elinkeinoelämän keskusliittoa niin kuin kaksilla vankkureilla, ainakin tässä niin kuin keskustelun tasolla. Että toisaalta oli, niin kuin tuli tässä Matti Vanhasen alustuksessa esille, että yritykset tavallaan niin kuin kilpailuttaa valtiota. Että siellä katsotaan rationaalisesti se, että missä on niin kuin halvimmat ne tuotantokustannukset ja verotasot ja näin. Ja tämä pätee siis, jos EK:ta ajatellaan, niin tietenkin näihin niin kuin näihin suuryrityksiin globaaleihin, jotka niin kuin pystyy, kaikkihan ei tietenkään pysty niin kuin siirtämään sitä tuotantoa. Mutta sitten toisaalta niin kuin EK:han niin kuin antaa julkisuudessa ainakin semmoisen kuvan, että suurin piirtein meidän hyvinvointivaltio on niin kuin näistä suuryrityksistä kiinni. Että niin kuin hyvinvointivaltion rahoitus on niin kuin kiinni siitä, että miten paljon suuryritykset pystyy työllistämään. Niin mulle syntyy tästä vähän ristiriitainen kuva, että miten paljon pitääkö meidän nyt niin talouspolitiikassa sitten niin kuin tavallaan myötäillä näiden suuryritysten tarpeita hirveän paljon, niin kuin on mun mielestä tehty vähän sen. Ja sitten toisaalta ne sitten kuitenkin kilpailuttaa niin kuin näitä valtioita aika rationaalisesti. Tässä on mun mielestä pieni sellainen hassu. Lyhyesti sitä pankkeihin liittyen, näin kaikki kolme esimerkkiä on erilainen vastaus näistä investointipankkitoiminnan erottaminen talouspankkitoiminnasta. Mä luulen, että siinä mä en tiedä, mutta mä olettaisin, että siinä varmaan pankin intressi on niin kuin hidastaa tätä kehitystä niiden irrottamista. Siinä ne varmaan pyrkii vääntämään siihen suuntaan. Sen sijaan tässä suorassa pääomittamisessa siinä asetelma on toisinpäin, että kun finanssikriisi 2008 syksyllä alkoi, niin silloin me pyrittiin, silloin mä olin kuitenkin jo pari vuotta mukana niissä kriisineuvotteluissa, silloin me pyrittiin siihen, että saataisiin tämä suora pääomittamisvaatimus. Ja siihen suoraan pääomittamisvaatimukseen aina liittyy aika tiukka tehdä. Esimerkiksi Suomessa me varattiin 4 miljardia euroa suoraan pääomittamiseen. Kaikki pankit kieltäytyi siitä, koska se ehdot myös kaikki alkaa johdon palkitsemisjärjestelmään säätelystä ja muista oli sellaisia, että pankit suoraan sanoivat, että jos joku pankki ottaa suoraan pääomittamista, niin siitä lähtee maailmalle markkinoille viesti, että tämä pankki on vaikeuksissa. Ja he eivät halunneet sitä ottaa. Et siinä mä sanoisin, ei ole tätä intressiä. Sitten tästä transaktioveron kohdalla siinä, eikä ennenkään pankit vai laajemmin niin kuin finanssitoimiala tietysti varo tätä todella paljon. Ja jos ajatellaan tämän Basel kolmosen ja erilaisten kansallisten pankkiverojen päälle, että pannaan vielä lisäkustannuksia varahankinnalle finanssi- ja transaktioverolla, niin jos jossain vaiheessa sitten ruvetaan miettimään, että millä sitten liiketoiminnan kasvu rahoitetaan, että on sitten jossakin Euroopan maassa esimerkiksi ja aidosti oman pääoman asemaa helpotettu, onko pääomatuloveroa, osinkotuloveroa kevennetty, että omistajien asema helpotettu, koska ne eivät enää saa vierasta pääomaa. Ja sehän on taas poliittisesti ihan mahdotonta keskustelua ollut näin päin, että ja sama koskee tämän hetken keskustelua EU-pankkiunioniin liittyen tästä niin sanotusta sijoittajavastuusta. Siltosin se on minusta selvä ja perusteltu, kun mennään, että pankkien omistajien osakevarat ensimmäisenä leikataan pois sieltä. Mutta sitten jos mennään, niin kuin Kreikassa tehtiin, että mennään siihen pankkien hankkimaan muuhun rahoitukseen, jota ne on ottaneet lainana maksavat korkonsa siitä, jos se asetetaan niin kuin kyseenalaiset riskin alle, että sitä voidaan leikata, niin sehän hinnoitellaan markkinoilla. Ja tämän tyyppinen sijoittajavastuu toteutetaan, niin se ehdottomasti edellyttää sen, että sitten on myös poliitikolta tarkat laskelmat siitä, kuinka paljon tämä vaikuttaa pankkien rahoituskulujen kasvamiseen, paljonko ne joutuu vetämään yritysluottoja pois markkinoilta tämän takia, koska se jatkaa tätä Euroopan investointilamaa. EK-kohdalla EK:han selkeästi edustaa, voi sanoa, se on niin kuin suurten yritysten toimitusjohtajien järjestö. Se on sen liiketoiminnan edustamista, se on kustannuksiin vaikuttamista, työehtoihin vaikuttamista, tämän tyyppisiä aiheita, jotka kaikki niin kuin nivoutuu tähän yrityselämän kilpailukyvyn parantamiseen ja
ja se tekee tätä sekä vaikuttamalla valtiovaltaan sen säännöksiin, että sitten palkansaajajärjestöihin vaikuttaakseen palkanmuodostukseen ja on osaava järjestö. Meidän perheyritysten liiton jäsenyrityksistä hyvin monet, ehkä suurin osa on myös EK jäseniä. Meillä on selkeä työnjako, että me taas ei näihin kysymyksiin ei puututa, vaan me keskitytään näihin omistajuuskysymyksiin. Niin se on toi pankkien asema, se on vähän sellainen catch 22, että sitten kun siinä kriisissä ollaan, niin vähän niin kuin Matti tuossa kuvaili, että jos me sitten ajetaan liian tiukalle, niin sitten koko homma romahtaa, mutta juuri näinhän se varmaan on, että niillä suurimmilla on eniten sitä sananvaltaa, mitä Asmo tuossa sanoi, että ja varmaan esimerkiksi Saksan pankeilla on ollut aika lailla sitä sananvaltaa nyt, kun näitä EU, ja siellä pitäisi olla silloin sitä poliittista poveria niin kuin myös kontrolloida sitä sitten. Mutta tulee se sinne kriisissähän se tulee sitten syviin, että siinä niin kuin sitten ollaan puun ja kuoren välissä. EK:sta, niin mä vähän niin kuin ihmettelen sitä niin kuin talouselämän ja EK:nkin linjaa, että jos ajatellaan tätä suhteessa niin kuin hyvinvointivaltioon, että otetaan niin kuin mun mielestä nykyään todella niin kuin rajuja, tai siis tiukasti sitä, että meidän pitää niin kuin leikata tätä julkista sektoria ja meidän pitää niitä yritysvoittoja kerätä ja näin, koska me jotenkin ajattelen, että hyvinvointivaltio on ollut Suomessa kuitenkin talouden iso moottori myös. Meillä niin kuin todella halvalla koulutetaan täällä teollisuuden työvoimaa tai ylipäätään yrityksille hyvin laadukasta työvoimaa. Ja siihen se niin kuin on paljolti perustunut, että kun tänne tai siis, että kun tulee näitä kansainvälisesti koulutettuja ihmisiä sitten, niin he ei niin kuin välttämättä ymmärrä sitä, että miksi he maksaa sitä veroa. Mutta esimerkiksi meillä on koulutus ilmainen täällä, niin useimmathan säästää sitten, jos he on esimerkiksi Amerikassa, niin he joutuu maksamaan itse sen lastensa yliopistokoulutuksen. Että kun näitä arvioita tehdään, niin usein ei ole mitään sellaista maata, jossa niin kuin olisi näitä ilmaisia lounaita. Jos se nousee se elintaso korkeammaksi, ollaan sitten Koreassa tai Saksassa tai Yhdysvalloissa, niin keskiluokka joutuu maksamaan jollakin tavalla lastensa koulutuksen ja terveydenhuoltonsa. Ja tämä nyt on ollut täällä pohjoisessa mun mielestä erinomainen tapa hoitaa se, kun meitä on aika vähän täällä, niin on kerätty, tämä on vähän tämmöinen joukkorahoitusmalli, että on saatu sitten pyörimään nämä yliopistot ja terveydenhuollon ja julkiset palvelut sillä tavalla, että täällä kestää tämän kylmän talven yli edellä. Että mun mielestä se on vähän niin kuin lyhytnäköistä sillä lailla ajatella vaan, että täällä pitäisi ajaa se julkissektori alas, koska sitten täällä on niin kuin aika ankea yhteiskunta meillä helposti. Näin, mutta tämä on nyt tämä mun saarnani, että mun mielestä se on niin kuin ollut hyvä bisnekselle myös se hyvinvointivaltio. Yhdyn tähän varsinkin historiallisessa tarkastelussa. Pohjoismaiden sillä korkea kokonaisveroastekka ei ole estänyt sitä, että Pohjoismaissa on ollut hyvin kilpailukykyinen elinkeinoelämä. Tämä on historiallinen tarkastelu sama kuin mikä koskee nykyhetkiä tulevaisuutta, niin ainakin se pitää niin kuin uskaltaa myös kyseenalaistaa, koska se aikaisemmin sanoin, niin kuin korkea osaamista, korkea laatu, niin se oli täällä saavutettavissa läntisessä Euroopassa, Pohjois-Amerikassa, jossa kaikissa on aika korkea kustannustaso, mutta nyt on tullut samoille markkinoille, on tullut kuitenkin paljon yrityksiä alueilta, jossa nämä tämmöiset yhteiskunnalliset kustannukset yrityksille ovat huomattavasti matalammat. Ja silti pystyvät tuottamaan huippulaatua ja korkeata osaamista. Ja tämä on niin kuin tehty tästä kilpailuhaasteesta aivan ennen näkemättömän. Ja se niin kuin haastaa kyllä tätä kokonaisuutta. Ja mä sanoisin, että koko Euroopan talouskriisiin, niin sen oirehtii juuri tästä isosta muutoksesta, missä on niin kuin mannerten välillä tapahtuva voimasuhteiden ja kilpailuolosuhteiden muutos. Ja tähän me ei vastata teollisuudessa, siihen vastataan robottien lisäkäytöllä. Pystytään toimimaan kilpailukykyisesti, koska robotit maksaa saman täällä kuin Kiinassa. Siinä ei eroa ja tämän ylipäätään erikoistumiseen, laatuun, yksilöllisyyteen liittyvällä
taktiikalla tähän pystyy vastaamaan, mutta tämän ongelman olemassaolo ei pidä niin kiistää. Silloin kun mä aloitin Helsingin yliopistossa, niin yritysten työeläkemaksut oli silloin noin 8% keskimäärin. Ne koituu aina viime kädessä, ne kiertää myös viennin kustannuksiksi. Silloin kun mä tulin eduskuntaan, ne oli keskimäärin 16%. Nyt ne on 23% tasolla. Ensi vuosikymmenen ne tulee olemaan 27%. Ja on tämä sama kehitys tapahtunut kaikissa meidän kilpailijamaissa. Vastaus on, ei ole tapahtunut. Ja kyllä siis, jos tällä hetkellä meidän julkisen sektorin osuus kansantuotteesta on 56%, joka alkaa olla Euroopan ennätys, niin se systeemi voi toimia näinkin, mutta että iso osa niistä kustannuksista tulee myös meidän tuotannon kustannuksiksi. Ja ne kustannukset pitäisi pystyä kattamaan kilpailussa, jossa yritysten pitää voittaa viikoittain tarjouskilpailua maailmalla. Että ongelmatiikat ei voida poistaa silmiä, ei sulkea silmiä, mutta ei se yksi pelkästään se vastaus ole sitä, että pitäisi jotenkin niin tätä julkissektorin kokonaistasoa lähteä laskemaan alas. Mä en usko, että se on ylipäätään demokratiassa kovin mittavassa merkissä mahdollista kaapaa, vaan pitäisi tarkemmin katsoa, että mitä on näissä oloissa tämä yritysten kilpailukyvyn edellytykset ja kuunnella äärimmäisen herkällä korvalla eri toimijoille. Vielä lyhyitä puheenvuoroja, että ne on aika tosiaan, mutta että ne on vakkevaille. Mitä eroa on yrityksellä, riittävän pätevällä yritystoimitusjohtajalla tai ostotoimitusjohtajalla ja riittävän pätevällä henkilökunnalla verrattuna pöytälaatikkoyritykseen, pöytälaatikkotoimitusjohtajalle ja mahdollisella muulla pöytälaatikkohenkilökunnalla? Yksi kommentti, ja puhutte tästä Pohjoismaisesta ja Suomessa olevasta ilmaista opetuksesta, tapahtuu itse asiassa rikos. Suomen perustuslain mukaan ainoastaan perusopetus on ilmaista ja se kattaa olla kaikki peruskoulussa 1-9 ja kaikki muu on maksullista, myös yliopisto-opinto. Joka toteutuu sille, että kaikki on perittävissä takaisin 70-luvulta lähtien Suomen valtiolle ja sitä kautta veronmaksajille takaisin. Ja teille Matti Vanhanen, niin totesitte, tai kehitte virkakoneistoa, tosiasia on rantotutkimusta ne koko maailman kaikkien, että Suomen valtiossa, kuten muussakin aiemmin itsellisessä valtiossa, on pelkästään tällä hetkellä edustukselliset julkiset hallinnon, olleen osa mafian rikollisorganisaatiota ja pyörittää nimenomaan mafian loppausta, eli rahanpesu. Osin tämä kysymys liittyy samaan, mikä Aton nosti esiin tästä toimitusjohtajien kausien lyhyydestä. Pörssiyrityksissä, toimitusjohtaja sanoo, että se on vain niissä ehkä vain 4 vuotta. Mutta siellä sitten tapahtuu kiertoa, sitten siirrytään seuraavaan, mutta että pörssiyrityksessä voi olla aika tavallista, että jos tulee 2/4 vuotta peräkkäin tappioista, niin on vähän niin säätöt toimitusjohtaja lähtee ja vaihtuu. Mutta se kierto on hirveän lyhyt. Perheyrityksessäkin osassa on ulkopuolinen toimitusjohtaja ja omistajat on taustalla hallitustyössä muuten, mutta hyvin tavallista on myös sitten, että on perheen sisältä pitkäaikainen toimitusjohtaja. Ja näiden välillä aina väitellään, että onko parempi, että on ulkopuolinen toimitusjohtaja vai perheen sisältä. Se on minusta henkilöstä kiinni täysin. Mutta tämmöisen pitkäjänteisyyden kannalta niin sanoisin, että jos yrityksen johtaminen on liikaa kiinni siitä, mitä hyvin lyhyen tähtäimen mahdollisesti se vetäjän oma intressi ja etu on, niin se saattaa johtaa erilaisiin ratkaisuihin kuin se, että tähtäin on asetettu tämmöiseen pidempään kestävyyteen, jossa ei välttämättä haeta sitä aivan sillä hetkellä aina sitä tuottavinta ratkaisua. Mutta tämä on tämmöinen, voisi sanoa, niin kuin liike-elämän ekonomistien ainainen väittelyaihe. Maailmassa on paljon tutkimustuloksia siitä, että perheyritykset on maailmassa pitkässä juoksussa menestyneet paremmin kuin sanoa, lyhyemmällä tähtäimellä johdetut yritykset ja tietyllä tapaa tuo kestävämmän tulokset. On opittu tottumaan siihen, että lamojen taantumien nousukausia tulee ja menee ja niiden yli pitää pystyä elämään ja se vaatii myös sitten hyvän aikana myös oikeanlaista malttia, että pystyy varautumaan sitten se heikkoon aikaan. Näin sitä pöytälaatikkoyritys on pöytälaatikossa ja toinen yritys toimii, eikö se niin? Toinen toimii lainsäädännön ja terveyden järjen sisällä ja toinen toimii lainsäädännön ulkopuolella ja vailla terveyden järkeä. Niin.
mikä on se normaali elämä ja rikollinen elämä. Otetaan sitten vielä viimeinen kysymys yleisöstä. Ja vähän liittyen tähän hyvinvointivaltiota, että sen niin kuin, tuottamaan panoksen yrityksen menestykseen ja tähän eko-asemaan. Kyllä tietysti Suomella on aika iso haaste niin kuin, uudistua ja kyetä uudistumaan, ettei vaan mennä tähän niin budistuspiraaliin ja sen koko tämän globalisaation haaste, että se pystytään viemään läpi ilman niin kuin, syrjäytymisen globalisoitumista. Ja siinä kyllä varmaan niin kuin, kannattaa vähän miettiä, että mitkä äänet pääsee niin kuin, vaikuttamaan siihen kehitykseen ja ainakin poliittisten päätöksentekijöiden kannattaa aika herkästi sitä kuunnella. Mutta mä malta olla palaamatta siihen pankkikysymykseen ja tässä, siihen voi vähän liittyä tämä Anukan tulee esille nostama, tai Raimo Väyrynen otti tämän Nallen roolin, että sen verran kun täällä on varmaan viisampia ihmisiä, mutta mikä käsitys mulla itsellä on tullut, että kyllä niin kuin kautta maailman ja anglosaksisessakin markkinoissa niin kuin pääosa rahoituksesta on perinteistä lainarahoitusta. Ja oman pääoman ehtoinen rahoitus on suunnilleen plus miinus nolla. Että saman verran lunastetaan omia osakkeita, kun tulee osakeakteja ja osinkojen kautta niin kuin uudelleen allokoidaan näitä resursseja ja pyritään oikeastaan. Niin kuin, ja tulorahoituksella on yleensä hyvin suuri osuus ja sen tulorahoitusta sitten uudelleen allokoidaan, mutta että Suomessa ja Euroopassa on aivan niin kuin erityisen pankkikeskeinen järjestelmä. Että Euroopan pankkijärjestelmä on 54% maailman pankkijärjestelmästä, kun USA oli 18 tai 16. Ja pankkijärjestelmän haaste on se, että kun siellä on tämä mismatch, ottolainauksen ja antolainauksen välillä, ja paljon ennemmin hirttää kiinni likviditeettikriisi kuin pääomakriisi, mutta sitten kun se likviditeetti kriisi hirtää, niin sitten ei enää pääomakaan riitä. Jolloin tämä rahoitusmarkkinan rakenne on niin kuin liian pankkikeskeinen, niin ne tekee nämä yhteiskunnat erittäin kriisialttiiksi ja haavoittuviksi. Ja jos ajattelen, että juuri tämmöisen pitkäaikaisen omistuksen ja sille niin kuin tilantaminen edellyttäisi tämmöistä joukkovelkakirjaa lainamarkkinoiden luomista, jossa tällaiset niin kuin likviditeettikriisit ei samassa määrin heijastu. Ja kaikki, mikä liittyy sitten riskien oikeaan hinnoitteluun, ne on kyllä niin kuin tärkeitä rakenteita, koska niiden vastapainona on sitten ne moral hazard, jonka hinnat on valtavia ja sieltä syntyy niin kuin pysyviä niin kuin, voisi sanoa, niin kuin BKT-tason laskuja tai niitä ei saa olla niin kuin sukupolvia. Ne on paljon suurempia kuin mitkä tuottavuuskehitykset voi millään muuta alueella olla. Mutta lähinnä tämä rahoitusmarkkinan rakenteen osalta ja Nallen osalta mä ajattelin, että Nalle on suuri vaikuttaja, mutta että Nalle vaikuttaa juuri tämän niin kuin pääomamarkkinan mekanismin mukaisesti. Ja että se on suurta vaikutusvalta, mutta vaikea jos tykkää sitä, niin siihen perinteiseen sfäärin valtaa, vaikka nyt eläkeyhtiö vähän siinä roolissa toimii, mutta en kyllä suosittelisi, että sitä roolia rupeaa ainakaan sillä osaamisella ottaa, kun eläkeyhtiön hallinnossa on. Vapaava roolissa pitää nähdä myös se, että aina myös omistajalla se, että pitää oman pääomansa yritys, se on aina myös niin sijoituspäätös, koska vaihtoehtoja on myös olemassa. Sen takia voi sanoa, että yrityksiin sijoitettu omaa pääomaa pitäisi yhteiskunnan puolelta myös kohdella oikeudenmukaisella tavalla. Ja me nähdään, että tällä hetkellä pulma on esimerkiksi Suomessa tämä oman pääoman karttumisen kannalta yrityksiä on se, että on valtava ero siinä, että jos sijoitat omaa pääomaa yritykseen, niin sen tuottoa verotetaan yhteisö- ja osinkoverolla yhteensä tietystä rajasta ylöspäin reilu 41%, mutta vastaava rahan sijoittaminen esimerkiksi suoriin kiinteistösijoituksiin tai korkorahastoihin vero on 32%. Meillä on tämä pitkään näin, että on tiettyjä sijoituskohteita, jossa niin kuin pääoman tuloa verotetaan paljon kevyemmin, ja se ohjaa meidän yksityisiä pääomia kansantalouden kehityksen kannalta passiivisempiin kohteisiin. Ja nämä pitäisi saada mieluummin yhdenvertaiselle tasolle, jolloin olen aivan varma siihen, että ne yksityiset pääomat, joita yhteiskunnassa on, niitä ryhtyisi hakemaan teitään yrityksiin oman pääoman ehdolla. Ja olisi helpottamassa myös tässä pankkikriisin oloissa. Ja tämä on sellainen systeemitason muutos, mikä pitäisi tehdä ja se samalla tietysti edellyttää sitä, että jotenkin niin hyväksytään se, että on niin kuin oikeutettu, että yritystoimintaa on se, että
että kun siinä sijoittaja ottaa riskin, niin siitä voi tulla myös tuottoa paljon, jos onnistuu. Eli pitää niin kuin hyväksyä se ansainta, että tällainen tulee. Ja tässä minusta meidän yhteiskunta on kehitysvaiheessa, joka tähän, voi sanoa, tähän niin kuin yhdenvertaisuus, oikeudenmukaisuuskeskusteluun nähden. Tämä on vaikea aihepiiri käsitellä, mutta on äärimmäisen olennainen aihepiiri, kun ajatellaan niitä edellytyksiä, joilla yritykset voi kasvaa. Tässä on niin puolivälin malli on sitten tämä joukkovelkakirjojen malli, joka kuitenkin ensisijaisesti toimii vieraan pääomaehdoilla, niin yrityksen puolta katsoo. Niitä on viimeisen 3 vuoden aikana paljon yritetty kehittää, ne ei oikein ole lähteneet liikkeelle. Ja mä luulen, että pääsyy on se, että aidosti niissäkin joudutaan se riski laskemaan ja reittaamaan se yritys. Ja se tapahtuu lopulta samanlaisilla laskentasäännöillä, joita pankit joutuu noudattamaan. Lopulta se ihan kuin rahan hinta on aika lailla sama. Se riskitaso todetaan melko samaksi. Ei oikein kunnon mekanismeja toi löytynyt. Itse toivoisin, että tulisi sellaisia esimerkkejä, jossa sellaiset tunnetut paikalliset yritykset, jotka ihmiset tuntee, laskisi liikkeelle joukkovelkakirjan, saisivat uskon kohtuullisella hinnalla rahaa, koska meillä on paljon ihmisiä, jotka muistaa vielä valtion obligaatiot. Ja tässä on periaatteessa samasta järjestelmästä kyse, että se luottamus pitäisi rakentaa ikään kuin sen varaan, mitä tunnetaan siitä yrityksestä. Ja yrityksen ikään kuin nimi, kasvot sen takana on se paras tae sille lainalle. Mutta nyt kaikki tällä hetkellä kehitteillä olevat joukkovelkakirjajärjestelmät on sellaisia, että niissä ei suurta yleisöä pankkitallettajia lähestytä, vaan ne selvästi tähtää vaan oikeastaan näille eläkerahamarkkinoille. Sitten taas tämmöisen riskipääoman saannin kannalta, jota uudet yritysideat ja muut vaatisivat. Meidän yksi voi sanoa, että pulma ja iso ero Yhdysvaltoihin näin on se, että kun meidän, niin kuin, jos ajatellaan kansallisvarallisuutena, se tämmöinen yksityinen pääoma, jota on saatu kerättyä finanssivarallisuudeksi, niin se on valtaosaltaan eläkerahastoissa. Ja eläkerahastot luonteensa mukaan eivät voi ottaa liian isoa riskiä. Ne on aika kankeita ja turvallisuushakuisia sijoittajia. Yhdysvaltoihin on enemmän kiertynyt tämmöisten kollektiivisten rahastojen sijasta on enemmän kiertynyt sittenkin yksityisiä pääomia, jotka voi toimia ketterämmin, jossa se omistaja aidosti ottaa riskin menettämisen pelolla, mutta se on antanut selvästi enemmän mahdollisuuksia tämmöisten uusien ideoiden rahoittamiseen. Ja sieltä sitten aina osa niistä onnistuu ja tuottaa huomattavan paljon. Et meillä on tämä, voi sanoa, pääomamarkkinat on kankeasti toimivat ja kapeat valikoimaltaan verrattuna Yhdysvaltoihin. Ja sen takia mä luulen, että tämä koskee Eurooppaa ehkä laajemminkin, ja tämä on niin taustoja, minkä takia Eurooppa selviää hitaammin tästä taantumasta kuin Yhdysvallat. Haluan vielä kommentoida tähän jotakin vai? No ei, mun mielestä tämä on kiinnostava tämä eurooppalainen niin pankkiriippuvuus sen sijassa. Me ollaan tämä vanha maailma. No, näihin kysymyksiin. Vanha ja Uudenmaan kohtaamisesta voi olla hyvä päättää keskustelua. Kiitos kaikille yleisestä keskustelun osallistumisesta ja erityisesti kiitos Matti Vanhaselle arvokkaan tulolle. Neuvomaan tätä taulitusta.